Moi, me ollaan Riitta ja Jukka ja ollaan seikkailemassa Italiassa ystäviemme Marion ja Ilkan kanssa. Edellisessä myötätuulessa jaksossa oltiin korkealla Latuilen kylässä, käytiin 2,5 kilometrin korkeudella ja hämmästeltiin vesiputouksia. Karavaanarin yhteistyökumppani Rintajouppi Autoliike. Turvatec kodin ja matkailuajoneuvojen valvontaan ja turvaksi. Kattava valikoima löytyy osoitteesta turvatec.fi. Nyt ajellaan samaa mutkatietä alas, jota tänne noustiin. Tässä vaiheessa ajelua meillä ei ole tietoa, kuinka kapeisiin ja tiukkoihin mutkiin tänään joudutaan, kun suuntana on kuvan kaunis Iseojärvi. Itse asiassa mehän ajetaan samaa näppärää reittiä Alppien yli, jota historiassa suuret sotapäälliköt ovat kulkeneet. Nuori karttaakolainen sotapäällikkö Hannibal toi 218 ennen ajanlaskun alkoa sotajoukkonsa ja 37 norsua kohti Rooman valtakuntaa juuri tätä reittiä. Myös Napoleon marssitti joukkonsa Italiaan tätä reittiä vuonna 1800. Matkalla Iseojärvelle ohitamme Marengon, joka on kuuluisa kovista taisteluistaan, joka melkein koitui Napoleonin kohtaloksi. Molemmat sotaherrat käyttivät Alppeja strategisesti yllätysiskuissaan. Nyt me saavutaan Iseojärvelle ja tarkoitus oli päästä rantaan, mutta jouduttiin ylemmälle tielle ja tovi sitä ajeltiin, kunnes sinni loppui ja käännettiin seuraavasta alas. Oli ehkä hätäinen päätös ja vastassa oli ahtautta ja mutkia. Tuonne alas olisi pikkuhiljaa kiva päästä. Näiden mutkien jälkeen kuskit olivat illalla aivan poikki. Eikä ihme. Poistu liikenneympyrästä toisesta liittymästä. Fuiste perdiente, no me dejaba respirar, no podía aguantar.
ya no estarías más. La Rannasta löytyi ihan perushyvä kämppäri, joka täyttyi iltaa myöden ihan ääriä myöten. Kämppärillä oli kivasti eläimiä, kanoja ja kaloja. Ja toisessa vessassa oli hiukan matala pytty. siempre cerca de mí. Uh-oh. Siempre cerca. Tavan mukaan lähdettiin katsomaan kylää ja etenkin maalauksellisia rantamaisemia. Iseojärvi on suositeltava kohde, koska se yhdistää kauniit maisemat, historian, kulttuurin, ulkoilmaaktiviteetit ja rauhallisen ilmapiirin. Sen suosion kasvu on osittain johtunut siitä, että se tarjoaa samanlaista kauneutta ja viehätystä kuin suuremmat järvet Komo ja Karda, mutta ilman turistimassoja. Iseojärvellä voit nauttia kauniista järvimaisemista, tutustua paikallisiin kyliin ja nauttia alueen herkullisista ruuista ja viineistä. Tämä kaikki rauhallisessa ja luonnonläheisessä ympäristössä. Nyt otetaan lautta ja lähdetään Monte Isolan saarelle, joka on Iseojärven suurin saari ja se tunnetaan upeista maisemista ja perinteisistä kalastajakylistään. Persiera, Maraglio ja Siviano. Saarelta löytyy upeita pikkukujia ja kuten veneestä huomasimme rantaviivan jyrkkyydestä johtuen portaita ihan kiitettävä määrä. Monte Isola on ollut pitkään myös hengellinen paikka. Ja siellä sijaitseva San Paolon kirkko, Pyhän Paavalin kirkko, on ollut keskeinen osa saaren uskonnollista elämää. Kerrotaan, että kirkossa voi tuntea syvän rauhan ja yhteyden johonkin suurempaan. 2016 saari oli osa Christo Floating Piers -taideprojektia. Tämä toi kansainvälistä huomiota. Siltoja pitkin pääsi kävelemään vetten päällä, 16 metriä leveällä ja 3 kilometriä pitkällä kokonaisuudella.
Seuraavassa myötätuulessa jaksossa pääset Porketon linnaan, kuuluisalle Karrejärvelle ja viinitupaan, jossa maistamme viiniä suoraan tynnyristä. Nähdään pian.